No niin, tervepä terve, meillä sen nimi on Jonttu Laks ja tervetuloa mun emineen pariin. Nämminen on aiheena on, että tänään pääsen kesän lomille. Joo, tänään on tosiaan kesän loma ja äkkiä se sieltä tulikin. Ja joo. Kyllä. Olen iloinen, kun se on nyt vähän huilia noin 4 viikkoa. Näin siis saa huilia 4 viikkoa, niin kun kesäloma taas loppui, niin sinne takas töihin. Joo. Kyllä. Olen iloinen, kun tänä on kesäloma ja niin poispäin. Joo. Jippii. Kyllä. Kesäloma alkaa tänään. Kello. 13:00. Sillä alkaa. Ja päätin näin kesäloma kunniaksi unohtaa maskiin kotti. Voi ukima. No, niin. No, mirhe. Ei voi mitään kuin huono muisti. Tai ei meni on kuin huono muisti, mutta jotenkin on huono muisti. Et, joo. Joo, asia tänään. Me ei elä siellä jalla. Kesäloma. Ja mä lomailen vielä, kun koululla oli silloin elokuussa koulussa, niin mä vaan lomailen. Kun ne lomailee niin on jo näin 2 kuukautta, niin oon mä ansainnut pikkasen lomaa. Et, joo. Kyllä. Joo. Olen iloinen, kun kesäloma tulee. Joo. Joo, tämä on ihan näin olla nyt tässä. Se on moro.